No moro suutelut kaikille, se Glyfitellä taas, tervetuloa jälleen Mumina Tutkan pariin, ja tällä kertaa aivan tuikitavalliselle Minecraft Mumina Tutka serverille, tai Mumina Tutka Minecraft serverille, ihan miten päin haluakaan tehdä. Ja kuten mulla on tavoitteena ollut jo tässä monta episodia, niin mulla on tässäkin, tällä kertaa vihdoinkin tavoitteena rakentaa se pieni lisäsiipi niin, että se tulee tuosta ulos ja yhdistyy jollakin tapaa tähän. Näin, se olisi meikäläisen tavoite tälle episodille. En mä totta kai varmaan sitä valmiiksi saa kokonaan, mutta kuitenkin saa aluille sellainen tietysti oikein ruman näköinen. Oikein ruman näköinen mötikkä periaatteessa. En tiedä. Siis, en tiedä. Mä en tiedä yhtään mistä mitään. En tiedä mistä mitään. Ei, mutta se sellainen niinku jonkinnäköinen mötikkä tähän aikaiseksi, ja sitten sitä voi niinku tulevissa episodissa hiota. Hioa. Vähän hienomman näköiseksi, mutta aloitetaan. Eli, hetken katsotaan, the fuck is this? What is this? Ei, mutta mä mietin sitä, että mä voisin tehdä ensinnäkin niin, että mä laitan jotakin kylttiä vaikka, että mitä niinkö miskin kohdassa on ollut, vaikka että tässä tulee olemaan glass panel, niin kun mä totta kai joudun rikkomaan tässä tieltä, niin jos mä haluan purkaa ton koko hökötyksen, niin se onnistuu ilman kummempia muistelemisia. Mä en tiedä, kuulostaako tuo tyhmälle, mutta tehdään nyt joka tapauksessa niin, eli se ei tätä vaikuta olla normi kyltti siihen, ja siinä sitten niinkö lukee, että tässä oli glass panel, tai kuvastaavan tyylinen sydemi. Mutta joo, katsotaan. Siitä saa helposti 3 kylttiä, mutta kun 3 kylttiä ei riitä, vaan me tarvitaan 9 kylttiä, eli ting ting, ja doi oi. What? No niin, doi oi. No niin, nyt siellä on 9 kylttiä. Eli ensimmäisenä operaationa numero 1 tähän, näin. Glass panel banana granaatti. Olipa taas aika harvinaisen tyhmä juttu kieltämättä. Joo. Eli tuossa on glass panel, sen tähänkin glass panel 2 numero. Heitetäänkö arpa? Arpa siihen voi olla tavoin henkilö. Joo, ei siis tuossa on glass panel. Mä en tiedä itsekään, mitä mä tässä yritän tehdä, mutta siis tuossa on nyt ollut glass panelit, niin tiedetään sitä, koska kaselius saattaa suuttua sitä, niin kuin, okei, blokki vähän varten, kaselius saattaa vähän suuttua sitä, että yhtäkkiä ilmestyy tällainen ruma lisäsiipi, ja ei ole mitään keinoa purkaa sitä, tai niin kuin, ei muista missä oli mitäkin, mutta siis tuohon, tähän tosiaan, niin kuin, tästä nyt lähtee sellainen lisäsiipi, tässä sopii sellainen, oho, ups, sinä et kuulu lisäsiipi, hus pois! Tästä lähtee tää lattiameininki. Mä todennäköisesti katson, jos mä saisin tehdä. No tuossa on näköjään vähän erilainen lattia. Kieltämättä olisi ollut hyvä huomata tässä aikaisemmin. No, ehtiin tuon nopea rikkoa. Eli se mahdollisimman yhtenäinen tämän kanssa, totta kai. Mutta tota. Mitähän mä. Siis mulla onks nyt taas ajatus katkeille ihan käsittämättömän paljon. Siis niinku saman näköinen kuin tämä, totta kai, mutta niinku kuitenkin uusi osa sitä rakennusta. Että ei. Miksi mä en sanon ton erikseen, koska sehän mä oon sanonut monta kertaa, että se tulee olemaan jollakin tapaa uusi osa tuota rakennusta. Katsotaanpa siis ylipäätänsä, mitä tämä on, mitä tässä lattialla on. Tämä on polished andesit. Katsotaanpa nopea tässä. Mulla on tässä Minecraft-wiki-versio. Katsotaanpa nopeaa, että miten tuota polished andesitia saadaan. Andesite. This is shite. Okei, eli heitetäänpä takaisin tämä hieno blokki tuonne, missä se olikaan. Eli tähän kohti. Ja polished andesitia saadaan, kun andesite, polished andesite. Eli dioriittia ja cobblestonea, eli sitä tältä dioriittia ja cobblestonea yhdistää, sitä saadaan andesitea. Ja kun 4 andesitea yhdistetään, saadaan polished andesitea, kyllä. Nyt katsotaan, kun me otetaan tätä valkoista andesitea. Meillä on dioriittia. Meillä on 19 dioriittia tässä, oikein loistavaa. Mennään käymään katsomaan kaivossa, että mulla ei nyt unohdu sinne mitään, että oliko siellä yhtään enempää. Hetken katsotaan sitten tuolla kyllä mitään hyödyllistä, entäpä täällä ei. Ja koska muistakseni täällä oli ylälläkin arkkuja, niin käyvät nyt nekin samaten katsomassa, että ei jää mitään hukkaan. Katsotaanpa. Okei, siellä ei ollut mitään. Alright. No niin, jes, eli mennään tän näin. Sitten alaspäin. Menes. Sä meet, kuka menee. Glyffihil menee, joo. Eli täällä on kaivos. Hetkinen! Mä mainasin ison kasan kaikkea turhaa roinaa, mutta mä en muistakin tehnyt arkkua tuonne alas. Mä pahoittelen, jos mä nyt pyörin täällä ympyrää hiukkasen verran, koska mä tosiaan yritän etsiä sitä, mihin mä oon heittänyt ne mun kaikki mainaamat tavarat. Hei, niin täällä on se mun oma arkku. Saattaa muuten täällä olla ihan hyvinkin. Katsotaan.
Joo, täällähän tätä diorittia löytyy kyllä ihan reilusti. Tuosta tulee ton verran, ei tuosta ton verran, näin. Cobblestoneakin pitäisi olla ihan suhteellisen reilusti, mutta missä se on? No, en tiedä, se on hävinnyt jonnekin. Okay, tässä on Andesite, ja sitten katsotaan, että olinko, luinko oikein wikistä, ja tässä on Polishit Andesite. Kyllä! Juuri näin, Glyffi. Hyvä, sinä olet sut vihdoinkin rakentamaan jotain hienoa. Tai se kyllä vielä olisi sitä rakentamaan. Miksi mä puhun itsestäni kolmas? En tiedä, mutta et sä olisi vielä rakentamaan, mutta sä olet aikomassa rakentaa jotain Glyffi, mitä? Ei. Mutta meillä on tosi alustavasti tähän muuten voitaisiin, tässä on tällainen niinku välikkösysteemi, niin tähän voisi olla tästä eteenpäin rakentamaan lattia. Se muuten hyvin erottaa muuten tässä, että sitten tietää, että mikä kuuluu tähän, mikä ei. Mutta siis tästä voisi alkaa lattia heittämään tuohon näin, ja sitten siitä vaan jatkamaan. Eli tuosta näin, ja sitten tästä eteenpäin. Sehän muuten rimmas, katsoo, mä en edes ajatellut sitä niin pitkälle, mutta se rimmas. Yes, kyllä. Olo on mahtava tällä kertaa, koska onnistuin sanomaan jotain, mikä vähän etäisesti jollakin tapaa toivon mukaan rimmaa. Katsotaan, eihän tämä nyt ensinnäkään näytä riittävän tämä Andesite, varsinkaan kun mä onnistuin heittämään palikkaa aivan minne sattuu. Siis come on, katsokaa. No toi ei ollut kyllä tarkoituksena, mutta siis mä yritän niinku tuohon heittää. Ei, miksi mä blokin mun ainoan pääsytien pois, mulla meni taas yksi blokki hukkaan. Siis älköös huoli, kyllä mä mainan ton pois tosta nämä ylimääräiset blokit. Eli ideanahan oli siis jonkinnäköinen lisäsipi tähän päälle rakentaa. Eli mehän voitais kyllä tehdä niin, että tehdään niin huomattavasti laajempi tästä. Näin, katsokaas. No hetkinen, tässä kyllä tulee puun oksat vastaan. Sen voi hakata myöhemmin pois, kyllä ei sille, nyt ei tarvitse alkaa hakkaa. Mutta siis tähän siis sellainen jonkinnäköinen huone mahdollisesti päälle, siis vaikka tikkaa tänne alas. Esimerkiksi, se on yksi ratkaisu. Pitää katsoa, tuleeko mulla mitään muita hienoja ratkaisuja vastaan. Ja mulla on hyvin hatara muistikuva, että täällä oli arkku, johon mä heitin Andesitea ihan reilusti ja mukavasti ja paljon ja huomattavasti ja mitä ihmettä Glyffi. Jos sinua pierret, muista vetäistä pönttöä. Juurikin näin. Okei, täällä cobblestone on kyllä ihan aivan loistavan mukavasti, mutta entä sitä Andesite? Täällä joku piiloarkku sille, älä luuttaa mua, älä vie mun tavaroita. Täällä on yksi Andesite. Miksi mä vokaan puhun Andesite? Mä haluan, Andesitehän mä tarvitsen, koska unohdin sekunnin näeksi, että diariitista tulee Andesite, kun sitä ei vähän hiero siihen oikean kohtaan. Okei, eli tuossa ei ollut mitään hienoa. Okei. Nyt mä unohdan arkkujen sijaan täydellisesti. Tai sitten mulla ei oo sitä Andesitea ollenkaan, mutta tavoitteenahan siis oli se, että olisi nyt ollut kunnolla se Andesitea jossakin valmiina täällä niin ihan siis oikeasti täällä. Okei, mulla loppu cobblestone eikä diorite. Mitä ihmettä mä nyt taas teen? Mulla loppu cobblestone eikä diorite, eli mulla tätä diorittia löytyy suhteellisen paljon, eli mä tarvitsen vaan saa cobblestonea lisää. Olisiko täällä talossa cobblestonea missä teen, mutta tarvitsee lähteä sitä pientä parinkymmenen blokin matkaa tuonne. Aivan turhaa siellä on, täällä on sitä, mutta siis ei ole sitä, mutta kuitenkin niinkö säästäisin aikaa sen 5 sekuntia, jos täällä olisi cobblestonea jossakin hyvin paljon. Tässä on 64, okei. Okay. Näin, hyvä. Tämähän näyttää paremmalle ja paremmalle. Okay, siinä saadaan ton verran andesite ja sitten siitä näin, polished andesite ja noin, ja sitten näin, polished andesite ja noin. Nyt meillä on 2 stackia andesitea ja olemme taas back on track niin sanotusti. Ja tuossa tulee aina varmaan joku parikin palata lisää sitä, mutta okei. Eli nyt täytetään nämä kohdat tästä näin, kyllä. Ei mitään ongelmaa. Mulla menee puolet häviä, näin kun mä vahingossa laitan, mutta ihan sattuu. Oh, nei, nyt kävi. No niin, come on, älkää menkää nyt siihen oikeaan kohtaan, niin mun ei tarvitse alkaa taittelemaan teitä jossakin rautalangasta. Miten mä voin taitella näitä rautalangasta? En mä tiedä, mä sulatan nämä ja taittelen niissä rautalankoja ja sitten hammastikkuja, jotka ovat varmaan todella huonoja kivisiä hammastikkoja, joita kukaan ei halua käyttää. Ja sitten kukaan ei halua käyttää, niin mä nauran, että haha, kukaan ei käytä tätä andesitea, kunnes joku maajussi tulee ja hakkaa sitä kirveellä ja sitten tuo andesite muuttuukin puuksi ja sitten siitä saadaan kunnon hammastikkuja. Glyffin tarinat, osa 55, 400, 1037, 700, 1050, 42. Aivan. Suomen kirkin on taas aivan mahtavasti hallus. Joo. Totta. Eli meillä on nyt alustavasti tällainen jonkinnäköinen lattia tässä. Tehdään tästä ihan hitusen laajempi, eli tehdään tuohonkin vielä sellainen yksi kerros tuota. Näin, lähdetään sitten hienontamaan. Vähän polishaamaan, niin kuin tämän blogin nimikin sanoo. Ei, mun andesite meni sinne. Eikö itse asiassa ollut mun inventori, koska sitä ei näkynyt maassa. Hyvä, mun andesite ei mennyt sinne. Vaan se tuli mun inventori, koska sitä ei näkynyt maassa.
Kyllä, just näin. Just. Ei, et yhdisty senkin lasi, hus pois! Mitä tää lasi on, että sä yhdistyt mun hienoon blokkiin, vaikka sussa... Siis, tää laajenee tää lasi, kun siellä laittaa blokkiin. Niin, mikä la... Siis, mietipä sä oikeastikin meet jonkin sille, että... Hei, tässä on ikkuna, sä laittaa kun tuoli siihen viereen. Se yhtäkkiä siitä lasista kasvaa lisää lasia, se yhdistyy siihen tuoliin. Että, no niin, hieno homma, mies. Okei, just näin. Tota... Mä oon kyllä sitä mieltä, että mä voisin tässä tehdä tollanen tähän mun taloon. Work in progress, ties kuinka kauan olleen sen taloon, niin tällainen pieni lisäosa, niin kuin näin, että täältäkin pääsis tähän liittymään, kyllä kävelemään, näin. Jos siitä pääsee liittymään, mitenhän mä... No, tehdään vaan tällainen ihan perus, että se on tällainen pikkuinen käytävä, ei tähän varmaan tarvitse tällä hetkellä mitään kummempia tähän, eli tuosta maahan, sitten siitä ylös, maahan. Tämä kyllä tehnyt yhtä, niin kuin mä just sanoin tekeväni, mutta ei se haittaa. Ja sitten tästä vähän puuta. Puuta heitetään hukkaa hammastikuiksi ja pistetään sitä noin. No niin, kattokaa, siinä on niin kuin, vielä yksi kerros, niin näyttää paljon hienommalle ja niin kuin, suunnitellummalte. Tep, just tää. Niin kuin, tää oli mun suunnitelma. Mulla oli tarkoituksena tippua alas ja ottaa damakea ihan 4/3 siitä mun HP:stä ja... Sitten kirjoitan ja kärsiä, kuinka otin damakea aivan liikaa, ja kuolin, ja menetin timanttikammat, jotka on enchantattuja vuosien työllä. Voi ei, kyllä. No niin, eli tässä tosiaan tämä on nyt tämän näköinen tällainen. Sitten kun mä joskus jaksen rakentaa tässä isomman, niin mä voin käydä sille blippelempelempelem. No niin, mä pääsin tänne hienoa lisäsiipe. Joo, jee. Juurikin näin, Okei, eli tässä mä rakennan tähän tällaisen alustavan seinän. Ei tää tällaiselta puukasa, miten tää sanois, tällaiselta niinku hammastikkupunkkerilta tuun näyttämään. Ei oo mulla ainakaan, mä ei mukaan tuota tehdä, mutta hammastikkupunkkerilta tuun näyttämään. Mä teen laseja tänne sitten ja mä ehkä katsoin, että siellä oli kuule helikopteri siltä tai mitä ihmettä, mutta se onkin Apron talo. Eli siis tää on tosiaan nyt. Siis... Klyffi, mieti hetki ja sano sitten. Aivan. Eli siis, kuten näette tämänkin talon, niin tälläkin sitäkin on periaatteessa saman näköinen kuin tuo mulla on. Mutta mikä tämän erottaa tuosta on se, että täällä on nyt todella paljon ikkunoita, niin kuin näitä glass-paneeleita ympäri tätä taloa. Niin tämä näyttää paljon elävämmältä talolta, kun taas tämä niin kuin tällä hetkellä, kun mä saan näitä blokkeja hakattua tähän, niin ei näytä nyt niin elävälle talolle. Niin sen takia mä siis ajattelin, että mä heitän noita glass-blokkeja tuohon. Sitten vähän myöhemmin, kunhan mä saan ensinkin niitä tehtyä jotenkin, ja mä saan niinku tämän pohjan luotua tälle talolle. Tää ei ole tällainen aivan kauhea rumilus niin sanotusti. Eli tuohon. Toiseksi siinä on eri materiaalista, kyllä. Joten me ei sanota näin, että meillä kyllä hommaa tuleekin riittämään vähän enemmän kuin mä ootin. Mä en periaatteessa tämän tekisi sillä meikäläisen perinteisellä tyylillä, niin eihän tässä ole paljon yhtään hommaa, mutta mä haluan tehdä tässä suhteellisen hienoa, sellaisen niin mahdollisimman hienon. Katsotaan nyt, miten Kaselius on tehnyt, eli se on niin lähtenyt pikkuhiljaa kaventamaan tätä kattoa tuonne toiseen suuntaan. Eli katsotaan, testataanpä. Eli jos mä teen aluksi, jotenkin musta tuntuu, että mä tulen tarvimaan Kaselyksen apua tämän rakentamisessa. En kyllä kattojassa yhtään tehdä. Eli hetkinen. Siellä on ollut cobblestone tollanen. Sitten. Joo, mun huonot suunnittelutaidot ei kyllä riitä tämän katon valmistamisen tällä hetkellä kyllä kovinkaan hyvin. Eli no heitetään tähän nyt tämä yksi kerros, mitä mä olin tekemässä. Ja sitten aletaan sitä kattoa miettimään. Eli katto tulisi olemaan... Mitä sen kannattaisi olla, että jos se niin lähtisi kapenemaan tuonne, niin sehän niin on sellainen, että se on suhteellisen pitkä tästä näin, niin sitten niin lähtisi jotenkuten niin pikkuhiljaa tänne päin, niin kuin siis tähän tyyliin esimerkiksi. Etkä nyt mä otan tehdä sen katon muuten oikein, mutta se on väärin päin. No tämä saa luvan kelvata, en minä nyt jaksa alkaa tappelemaan tämän katon kanssa. Tai ehkä mun ei tarvitse nyt alkaa tappelemaan tämän katon kanssa, mä voin myöhemmin suunnitella tätä vähän. Enemmän, kyllä, tämä muuten näyttää aivan hirviälle tämä katto. Siellä koirakin taas päätti näin vihdoin ja viimeinkin alkaa haukkumaan, koska naapuri taisi tulla kotia käymään tai jotain, tai naapuri, en tiedä. Mutta ei nyt kiinnitä liikaa huomiota siihen, vaan jatketaan tämän katon rakentamista, kuten oli ideana, ja tästä ei oikeasti tämä näyttää aivan kauhealle tämä katto jo nytten, siis ihan oikeasti, ei ole meikäläisen paras, itse asiassa tämä taitaa olla mun parasta suunnittelua, jotka miettii. Ja siis tässä pitää tietää, että mä en ole kovin hyvä ollut suunnittelemaan näitä kattoja niin kuin Minecraft-tyyliin koskaan. Mutta saadaanpahan ainakin, että jotakin sitä
omaa erikoista spesiaalia tähän kattoon niin sanotusti. Joo, siis kattokaa nyt sitä. No en mä tiedä, ei tuu niin hirveän näköinen. Siis tämä on vähän erinäköinen kuin tämä, mutta sitähän voi rakentaa sitten vähän tarvittaessa omalla tavalla. Vähän niin kuin muokata, joo. Mutta joo, meikäläinen joutuu lopettamaan tämän videon taas tähän, että eiköhän tässä ole meidän pikku puuha tällä kertaa, rakennetaan sitten parempi myöhemmin, ja toivottavasti saa se kasiluskin mukaan vähän auttamaan tässä. Tämäkin näyttää ihan jännällä, kun tässä on niin kuin, tässä tulee lasi ja tuolla ei tulla lasi. Tämä on niin epäsymmetrisen näköinen kuin ollaan vaan. Mutta joo, siis osin kuten sanoin, niin mä joudun lopettamaan tämän videon tähän tällä kertaa. Joten kuten tavallisesti, jos piditte videosta, muistakaa tykätä siitä, jättäkää sitä kommenttia sinne alas. Ja hei, ennen kaikkea, jos ette sitä vielä tehneet, niin muistakaa tilata tää kanavaa. Mutta hei, pyydämättä puheita, se on Glyffi, moro!